Mulla on bladeboxi, I think. Downattu yksi. Downattu toinen. Oh shit, mä en nähnyt missä. Polarin vieressä tossa. Jep. Oli muuta. Downata jonkun. Silta 1 HP, silta 1 HP. Makaa. Tappakaa se makoilija. Oh. Tää ui tää yksi häpärä. Phelpsi 1 HP. Sillalla. Se jäi. Missä vitussa nää nyt? Tässä Michael Phelps sillan alla. Phelpsi alla. Mä jäin. Mikä Phelpsi jäi. 1 HP, 1 HP. Nois tuolla. Oh. Siis Michael Phelps! annetaan tumppia. UAV jos teillä on. UAV. Yksi kerros vielä. Mä drillasin ylöspäin. Osu, downeis! Mennä. Kaasu. 2 downis, 2 downis. Ylhäällä. Tuli ovesta ulos. Mä supit, jos sä haluat saada lisää dotkeja. Tällä tumppia kohta. Snipu. Ti vitusti irti. Blade post, on murko. Se auto tulee tänne. Kyllä. Ammuks se shotgunilla jostain? What? Mitä se tuut tossa paskiksi? Lassasi. Stukkasit. Yksi down. Yksi downeista tuolta. Vittu se heitti kerkeästi. Tapain 2. Tapain 3. Op. Löytyi. Siellä on lovibladeit. 3. Vittu mä nauttiin. Halo? Tuo pingillä vittu. Miten sä et näe missä me ollaan pingassa? Yksi ala. Metri! Ykkönen. Mulla on vittu steamejä. Tarvii pleitteä. Insta plate. Mä oon ylhäällä, ei oo ketään Tää pleittaa. Toisella puolella. Onks sulla smokea? Mulla on toisella puolella vitusti apuu vitun Mulla loppu pleitit nyt. Mä oon tästä... Metri! Alhaalla. Oli. Se on toinen siellä toisella puolella. Vittu! Mä jäin jumiin tohon vittu. Tää on kyllä yks työmaa fightti. Downattu toinen puoli. Vittu hyvä. Nyt team ulttia nopea. Jos sä selviinyt Oh no. minuutin downeista. Me ei voida oikein pysähtyä fightaa meidän. Me otetaan helikopteri. Tuolla on pelaaja, kattoo tänne. Joo, otetaan heli. Mä en oo siellä. Wait! Mitä liikkuu? No! Vittu saat apina! Mitä vittua? Ja loppu luodit. There's no. Ei oisko sulla uutta Mitenkä se polas nyt jäi tuossa? Miten mä jäin? Oh, Se ei oo enemmän chestit. Tähän oli kyllä niinku mikki-erkys, mutta viime avorivi. Saako liikkua jo? Joo, ota toi Otas toi vittu pessi! Sehän meni vitu hyvin. Heti kun mä... Tässä on vihu strongholdista, Ei mitä jumalauta. vittua? Kämppistä oikeas. Heti kun mä hyppäsin niin mua aloitti ampua. 5 kuolee. Asta revataan. Sniperi siellä Pountilla. Ei vittu vittu. Moi. Ootteko te vähän fucksia? Jos sulla on saavogranaatti, niin tää on free as fuck. Ja. Ehkä mä jätän teidät sinne. No en mä tiedä. Sä voisit No, rampattaa. jos mä... Mä tuun. Mä sain sen äijän tapettua. Mut varmaan eka. Joo. Pitäis olla peace chilling. Tuu lähemmästä ei muuten toimi. Mitäs teet? Sä oot apina! Sä oot apina as fuck! Mä en pysty painaa F. Sä oot ihan... Mä en pysty revoon sua tässä. Puuhamies. Ei tätä pysty revoa. Onko se sopel? Takana. Jep.
Mua ammuttiin just jollain rähtäällä. Kato ne reput. Kato ne vitun reput. Hei, se on Saurus. Ei oo ketään muuta hengissä tuolla. God, katoksä tätä? Saurus rupes tunnelmiin saadaan noita reppuja, kun Harri sanoi sinulle. Vittu, en mä nähnyt siinä ketään. Vittu, sillä oli sinko. Mä pistän Bumblebee vittu saimaan tänne kullakin. Okei, noni. High tempo Bumblebee. Oli kyllä Bumblebee. Jäi ne. Aivan. Mä osuin. Downas. Jäi. Toinen vielä. On kakkonen. Otetaan OP-takku, mitään vittua. Pelaa nyt vittu tota vastaan, kun se talo jytisee. Mä en tiedä selviäänkö mä sinne asti. Katsotaan. Ollaan team vai? Puutista. Osua tuohon toiseen. Downattu. Osu RPG-naama. Mennään vittu puskeen. Siinä aio joo. Ylhäällä, Joona ylhäällä. Downattu ylhäällä. Oh. Tässä on huono katto sitten. Joo, näköjään. Puskee! Auttakaa mua saatana. Tiedättekö se nyt on auttaminen äijä? Voi Sulla ei vittu, mä voin mitään heittää sut hätää, mokella. bro. Vastaan nyt. Snaippu, mä olen snipun metrin päässä! Mä sain bladeit siltä, Kummalla puolella? Tuolla tolpalla! Siellä on vittu skuori! Jäi. Tule Tuli tonne johonkin taloon. sinne päin. Just se talo. Mennään, rush! Ei mene vittu olla russaamassa. Mitä vittua? Älkää tulko! Älkää tulko! Tää oli Dogshiten call, sinne taloon, nyt sinne taloon. Talo. Mikä on toi talo? En mä näe mitään, kun on niin surua. Tarvin pleitteä. Ai! Oi, vieressä! Sattuu! Tuli sellaista koolia. Millian tulen välissä. Tuon kooli. Juosa siihen Mortal Strike 3 squadin keskellä. Oli oikeesti niinku älyväläis. Siinä oli 4 squadia. Nyt se tältä missä. Ja kattoo tästä laserilla. Se odotti. Joona, katoiks sä? On the building, yeah. Täällä on tän brittiläisen on silleen, yeah, on the building, yeah. Joo vaan hiljaa. Saanko sä ostettua? Tarkka rahaa. En. Tuu hake. Actually mä varmaan saan tästä rahaa. No mitä vittua? En mä saanut. No mitä vittua? No mitä vittua? Toplänkki. Missä vitussa? Se on sama. Joona, yksi downeis. Edgillä se on oikein hyvä. Annu laittaa platet. Kolmas down. Yksi vielä. Se on vika. Nice! Free win. Let's go boys! Joo. Tuli vaan vihuja. No mennään. No niin, mennäänkö nyt vittu sitten? Joo. Katolle! Kato, 3. kerros. Tulee. Mitä vittu siinä ovella tapahtuu? Ampuu lisää. Tulkaa sisälle äijä. Ja yksi eka potilas. Vittu me ollaan Bumblebee taustalta et playable. Puskee! Ai vittu! Bumblebee taustalla. Ei Bumblebee on miksi tuolla. Saunamiehet.